Noin. Vedät oikein pitkän vedon. No, just. Sitten vedät sieltä ihan tonne asti. Noin, molemmat yhtä matkaa. Hyvä. Nyt. Älä mene tolleen. Mä saan paremmin kuvan tästä. Noin. Hyvä. Voit mennä? Noin. Nyt tässä alkaa sujumaan hienosti. Käännys vähän tonne päin. Eli tolla vaan. Tolla vaan soudat. Ei kun soudat. Noin, hyvä. Nyt se kääntyy. Oikein. Ja nyt molemmilla. Nyt mennään rantaa kohti. Hienoa. Tosi hyvä. Pitkä veto. Pitkä veto. Hyvä. Ja pitkä veto. Noin, sit. Oikein hyvä. Sitten voit kääntää tonne päin. Millä tavalla? Kumpi vaan? Pelkästään tota. Ei kun tota siis pelkästään. Ai. Noin. Just. Noin. Joo. Ei kun. Noin. Ihan vaan. Noin. Noniin. Nyt se kääntyy. Niin kuin näin. Vieläkö kertaa? Joo. Ja nyt riittää. Nyt vaan sit molemmilla. Hyvä. Ja pitkä veto. Pitkä veto. Seuraava. Ne. Hyvä. Just. Ja vielä. No, noin. Kummalla vaan? Nyt on vaan. No. Pidät tota vaan pohjassa. Sitä vaan siellä, niin se kääntyy itsestä. Kato, se kääntyy itsestä. Se auttaa. Voit se tehdä loppuun? Ei, kun nyt teet. Nyt käännä vielä vaan. Nyt lähdet soutamaan. Soudat pelkästään ensin tolla vähän. Just noin. Sitten pitkä veto. Hyvä. Tee vähän enemmän tällä, niin sit se kääntyy tonne päin. Just noin. Hyvä. Tee liikaa. Ja nyt molemmilla. Noin. Menikö se liikaa? Eikö hyvin? Oikein. Mä en muuten näe taakse. Voi vähän vilkasta. Se menee just Milloin Mä lopetan? kohta näytän vähän tonne päin. Ei tarvi lopettaa. Ja kumpi on tonne päin? Pelkästään tolle. Tota pidät pohjassa. Joo. Se kääntyy luonnostaan, kun pidät sitä noin. Nyt, stop. Ja sit souta. Souda. Noin. Hyvä. Tosi hyvä. Paremmin kuin hyvin. Saako mennä tonne? Saa mennä kalliolle. Nyt pelkästään tällä. Hyvä. Sitten voit nousta. Sinne. Otat narusta kiinni. Noin. Nyt oot kuivalla maalla. Sitten otat minut täältä pois. Noin. Ja sitten vedät. Hyvä. Tästä näin. Noin. Hyvä. Ja vielä vähän. Oikein. Sitten voit käydä sitomassa sen puuhun kiinni. Puuhun kiinni. Ettei vene karkkaa. Ota se kokonaan sieltä. Asia jää siihen kiinni. Yksistä kekka. Saat se irti. Niin. Nyt saan. Se on yhdestäkin. Oot näin. Noin. Sitten se sinne vaan puun ympäri ja lukkoon. Hyvä. Noin. Mallisuoritus. Hienosti. Sä pysyit jopa ihan veneen kanssa niin kuin
suorassa miten mennään. Sitten nuo aerot pitäisi ottaa pois vielä. Se on sun homma. Laivan kapteenin homma. Noin. Ja toinen aero. Noin. Ja korkki. Oikein hyvä. Korkki irti. Ja jos tänne menee vettä, niin sitten se vesi tulee sieltä pois. Nyt voit jo nostaa. No. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Mölkkypeli. Peli on 1-1. Mikä kutittaa? Hyttysen pistoksi. Täällä grillattiin. Se onkin tyhjä, se on syöty. Siinä on tiskit. Siinä on tulisia. Se on meidän roska. Noin. No mikäs täältä löytyy? Meidän auto. Oi. Hotellihelpotus. Tämmönen vaude. Löytyy lukemistakin. Ja huussikirja. Noin. Ja sitten mökkäröinen. Lähdetäänkö saunaan? Joo. Hieno peili. Täällä on sohva levitetty sängyksi. Toinen sohva siellä. Kenenkäs karkit siinä on? Tyhjä putki. Tiskit on tiskaamatta, ei se haittaa. Noin. Kaikki löytyy. Tää on uuni. Mikro. Sieltä löytyy astioita. Telkkarikin on. Jääkaappi. Pakastelokero. Ja helperi, Hemppa. Hemppa on siellä. Taitaa olla nukkumassa. On. Hienot näköalat. Eikö? Kesäpallon huippuhetkiä Veikkausliigasta ja kansallisesta liigasta. Ottelut Ylen kanavilla. Tule mukaan! Mitäs täältä löytyy? Sauna. Tarviiko saunassa valoa vielä? Ei. Siellä on hyvät hiilukset. Täällä on hyvistä. Ei muuta kuin öljyä lisää.
Jaala. Äiti lehti tippuu aamulla tonne järveen. Se on siinä kuivanut.